Joo, ilmastokirittäjät toimintamalli. Tästä tulen tänään puhumaan. Tämmöinen käytännönläheinen, miten lisätään keskustelua ilmastoasioista kunnassa nuorten ja kuntapäättäjien välillä. Eli toimintamalli osallisuuden edistämisen ilmasto- ja kestävän kehityksen työssä. Tässä aluksi, että mistä on kyse. Tosiaan ilmastokirittäjät on Valonian syksyllä 2019 Salossa kehittämä toimintamalli, jossa nuoret kutsuivat kotikaupunkinsa päättäjiä keskustelemaan ilmastotyöstä ja kestävän kehityksen tavoitteista. Ja tämä kokeilu rahoitettiin ympäristöministeriön kestävä kaupunkiohjelman avustuksella. Oltiin huomattu tarve sekä keskustelun edistämiselle eri ryhmien välillä ja eritoten nyt sitten ilmastoteemassa juurikin nuorten kanssa, eli ilmastoahdistus ja ilmastonmuutoksen herättämät tämmöiset moninaiset ajatukset ja fiilikset, niin ne oli paljon esillä myös meillä, kun mietittiin, että mites niin kuin just ympäristökasvatuksen teemoja ja näin, ja mietittiin, miten tähän voitaisiin vastata, niin lähdettiin sitten kehittämään tällaista keskustelevaa toimintamallia. Toimintamallin tavoitteet on listattu tässä, eli tosiaan tavoitteena on edistää demokratiakasvatusta, tuoda vaikuttaminen ylipäätään lähemmäs nuoria, eli sen itse ilmastoteeman lisäksi tässä on tosi vahva tämmöinen yhteiskunnallisen vaikuttamisen ja päätöksenteon hahmottamisen ja tällaiset niin kuin tavoitteet myös taustalla. Lisätä nuorten ymmärrystä kestävästä päätöksenteosta ja meidän päätöksentekoprosesseista ylipäätään. Tarjota väline dialogin edistämiseen nuorten ja päättäjien välillä ja edistää sitä nuorten äänen kuuluvista siellä kuntapäätöksenteossa ja myöskin nuorten toimijuutta. Testata näiden tällaisten tapaamisten voimaa vaikutuskeinona ja myöskin edistää sitten ilmiöoppimisen tavoitteita nimenomaan tällä, että yhdistetään sitä luonnontieteen puolen asioita ja sitten yhteiskuntaopinnot, niin kuin niihin tämä kaikkein eniten liittyy noin niin kuin temaattisesti. Ja toki, kuten sanoinkin jo, niin antaa nuorille kanava tämän heidän oman ilmastohuolen ilmaisuun ja siihen, että saa tuotua niitä ajatuksia esiin. No kenelle tämä malli on sitten suunnattu? Tämä on ensisijaisesti 15-18-vuotiaille nuorille, eli peruskoulun 9. luokka, lukio, ammattikoulu on niin kuin ensisijaiset. Toki vähän nuoremmillekin, ja tämä on todella modattavissa tämä malli, eli yläasteikäisille ylipäätään tätä voi kyllä soveltaa, sanoisin näin. Ja sopii tosiaan hyödynnettäväksi dialogin lisäämisessä tarkoituksissa yhteiskunnallisen muutoksen käsittelyssä näin niin kuin yleisemminkin. Eli ei tarvitse sinänsä liittyä juuri ilmastoon nämä teemat, mitä halutaan käsitellä. Ja tätä voi hyödyntää järjestöt, yhdistykset, tosiaan totta kai koulut, oppilaitokset, ihan kuka tahansa. Tämä on avoimesti Valonian sivuilla saatavilla tämä materiaali ja kaikki siihen liittyvät liitteet ja ohjeistukset. Ja tosiaan soveltamiskeinoja tai soveltamisvaihtoehtoja löytyy paljon. No ihan lyhyeksi, että miksi tähän lähdettiin. No ensinnäkin ilmastonmuutos ja kestävyyskriisi varjostaa nuorten tulevaisuutta ja on noussut tosi laajan keskustelu viime vuosina ihan syystä toki. Ja myöskin sitten nimenomaan on kaivattu sitä, että päästään tuomaan niitä ajatuksia esiin ja niitä tavallaan paikkoja sitten, missä tulla kuulluksi. Ja kunnissa on myös tunnistettu tarve dialogin lisäämisen päätöksenteossa ylipäätään muutenkin kuin nuorten kanssa, mutta nuoret on yksi tämmöisiä ydinkohderyhmiä kyllä, jotka ehkä normaalisti ei kuulu siellä ihan niin paljon kuin toivottaisiin siellä päätöksenteossa. Ja tämä on laajasti tunnistettu. Ja ylipäätään ilmastonmuutoksen hillintä, kestävä kehitys ja osallisuuden edistäminen demokratiassa niin on tämmöisiä läpileikkaavia teemoja, kun pohditaan meidän yhteiskunnan kehittämistä eteenpäin. No sitten mennään vähän enemmän tähän, että mitä tässä oikeastaan tehtiin. Eli malliin kuuluu tosiaan 3 tapaamista. Näiden aikana nuoret ja kuntapäättäjät keskustelevat kunnan ilmastotyöstä ja kestävän kehityksen tavoitteista ja sitten nuorten tosiaan roolista ja osallisuudesta siellä päätöksentekoprosesseissa.
Ja tässä on tosi olennaisena ollut se, että nuoret itse saa osallistua tämän kokonaisuuden suunnitteluun ja siltä, miltä ne tapaamiset sitten lopun kaiken näyttää. Eli senkin takia tämä ei niin kuin missään tule näyttämään täysin samalta todennäköisesti uudelleen tehtynä kuin mitä tämä meidän kokeilu näytti. Ja se on vain hyvä ja vain tarkoituksenmukaista, että se aina modataan sitten tarkoituksen sopivaksi ja juuri sen ryhmän näiden nuorten, ketkä siinä on sitten mukana, ajatuksia vastaavaksi. Eli nuorten ottaminen mukaan ihan siihen suunnitteluun. Ja tässä myöskin mahdollistetaan se, että siitä itse kokonaisuudesta voidaan tehdä laajempi, eli kun se alusta asti toteutetaan yhdessä nuorten kanssa, niin otetaan nuoria mukaan myös siihen kontaktointiin ja sisällön tekemiseen. Ja tosiaan, kuten sanottu, niin kaikki nämä löytyy tuolta Valonian sivuilta. Mä laitan sen linkin vielä jakoon myös. Kokeilussa edettiin näin, eli meillä oli tosiaan 3 tapaamista. Kaupunkikävely oli ensimmäinen. Tämä oli todella hyvä tällainen intro-tapaaminen, eli tutustuttiin ryhmän ja päättäjien, näiden opiskelijaryhmän ja päättäjien kesken. Sitten oli työpaja, missä syvennyttiin muutamiin teemoihin vähän lisää ja oli ulkopuolisia asiantuntijoita myös mukana. Ja sitten oli päätöstilaisuus, jossa sitten vähän kiteytettiin niitä keskusteluja, mietittiin Salon kaupungin tavoitteita ja minkälaisia poliittisia aloitteita voitaisiin tehdä ja puhuttiin nuorten vaikuttamismahdollisuuksista jatkossa. Kuten sanottu, niin tämän mallin runko on tosiaan ohjeellinen esimerkki, ja jota voi sitten muokata haluamallaan tavalla. Ja dynamiikan kannalta olennaista on, että nuoria on enemmän läsnä siellä tilaisuuksissa kuin päättäjiä, että nuoret tavallaan se, jotta luodaan semmoinen kiva keskusteluilmapiiri ja näin, niin se on tavallaan olennaista. Muuten ryhmä voi olla isompi tai pienempi, niitä pienryhmiä voidaan sitten tehdä sen mukaan, että kuinka paljon kokonaisuudessa osallistujia on. Ensimmäisessä vaiheessa, kun lähdetään tätä tekemään, niin pitää toki miettiä, että mille ryhmälle, onko tämä joku tietty kurssi. Lukiossa esimerkiksi valinnainen, esimerkiksi maantieteen neloskurssi on sellainen, mistä meillä oli tässä kokeilussa osallistujia. Voi olla joku muukin toki. Voi olla myös koulujen ulkopuolella tapahtuva asia tai no nämäkin tapaamiset oli koulujen ulkopuolella, mutta sitten opiskelijat pystyivät niinku liittämään niitä valtaosa osaksi jotain kurssia, eli teki jonkun ryhmätyön tai oman projektityön liittyen sitten näihin tapaamisiin, eli sai tuotua niitä osaksi opintojaan. Eli sen pohtiminen toki, että mihin kontekstiin se tässä liitetään, ja kutsutaan sitten koolle tämä porukka, ja tähänhän voi tosiaan yhdistää useampiakin kursseja ja ryhmiä samaan, tuoda niin kuin yhteen. Sitten päätetään aikataulusta. Ja sitten ensimmäinen, missä oikeastaan nuoret itse olisi hyvä ottaa jo mukaan, on tämä, että valitaan ne päättäjät, ketä halutaan kutsua mukaan. Eli nuoret sai itse ehdottaa, me pidettiin järjestäjinä huoli siitä, että tulee eri puolueista esimerkiksi edustusta, että täyttyy tämä puolueettomuus tässä kokonaisuudessa sinänsä. Niin se on toki tärkeää huomioida, kun tehdään näin koulumaailmassa tai ylipäätään julkisella sektorilla toimitaan, mutta näin muuten niin se oli tosi hyvä, että nuoret sai itse sieltä nostaa nimiä, joita he haluaisivat kutsua mukaan ja tutustua myös siihen, että ketä siellä valtuustoissa on ja näin. Ja sitten heille lähetetään kutsu, joka myös nuoret itse osittain muotoili ja joka lähtee niin kuin nuorten itsensä nimissä. Ja sitten tapaamisen suunnittelu myös yhdessä, eli päätetään teemat ja sisällöt. Jos käytän tätä kaupunkikävelyä, niin sen reitti, mitä aluetta haluttaisiin tarkastella, ja sitten mukaan kutsuttavat ulkopuoliset asiantuntijat, eli minkälaisia puheenvuoroja, minkälaista osaamista toivottaisiin mukaan. Ja sitten myös tämmöisiä käytännön ratkaisuja, eli jos tarvitaan jotain tiloja esimerkiksi, niin otetaan siihen ryhmä itsessä. Sitten on nämä tapaamiset käytännössä, eli kaupunkikävelyllä, kuten sanottu, niin siellä nuoret ja päättäjät kohtaa ensimmäistä kertaa ja ideoi tätä kaupunkiympäristön kehitystä pienryhmissä. Siihen on myös apukysymyksiä ja valmiita pohjia olemassa liitteenä siellä materiaaleissa, joita voi hyödyntää. Toki se on siihen Salon kontekstiin suunniteltu, mutta siitä voi tehdä sitten oman versionsa. Sitten on asiantuntijaluennot tosiaan myöskin. Näistäkin on esimerkkiä. Anteeksi, mulla lensi lintuikkuna.
Näistäkin on esimerkkejä siellä Valonian nettisivuilla. Ja sitten kolmannessa tilaisuudessa tosiaan syvennytään vähän enemmän siihen, että mitä se oma kunta tekee ilmastonmuutoksen hillitsemiseksi ja mitä sinne haluttaisiin sinne päätöksentekoon enemmän tuoda. Sitten oli vielä yksi itsenäinen tehtävä, ja tähän on myös sellainen, mitä voi todella paljon modata sen mukaan, että mitkä ne tavoitteet on sitten siinä itse kurssilla, mihin tämä liitetään tämä materiaali, eli mitkä ne oppimistavoitteet siellä koulussa sitten on, niin tätä voi modata sen mukaan. Meillä ei ollut hirveän tiukkoja sellaisia tässä kokeiluissa, niin meillä oli aika tämmöinen vapaamuotoinen tämä, että nuoret sai kirjoittaa heitä inspiroivista vaikuttajista, joko henkilöistä, organisaatioista tai kampanjoista, ja että minkä takia he kokevat, että se on ollut inspiroivaa ja näin. Eri vaikuttamisen tapoja tutkailtiin tämän kautta. Lyhyesti vielä tästä Salon kokeilusta, että miten tämä meni. Ja tosiaan meillä oli 14 nuorta mukana kahdesta eri lukiosta Salossa ja yhdestä peruskoulusta. Otettiin siis yhteyttä kouluihin Salossa laajasti ja myöskin sitten sieltä löytyi aika yllättäviä kautta, tuli huomattua tämä, että yhdenkin esimerkiksi kuvaamataidon opettajan kautta viesti meni kivasti perille. Eli se oli tosi kiva huomata, niin saatiin sitten 14 nuorta mukaan ja ikähaarukkaa tosiaan tuosta 15 siihen 18. Sitten saatiin myös päättäjät lähtemään tosi hyvin mukaan tähän. Me laitettiin yhteensä 10 päättäjälle viestiä, joista 8 oli tosi mielellään tässä mukana. He halusivat laittaa tähän aikaa ja kokivat tämän itsekin jälkikäteenkin inspiroivaksi. Ja tosiaan lokamarraskuussa 2019 tämä toteutettiin. Tässä on nyt vähän pitkästi, mä en lue tätä ihan kokonaan nyt läpi, mutta saatte nämä materiaalit tosiaan jälkikäteen. Kävelyn ajatuksena on ennen kaikkea se, että pienryhmissä kierretään, tutustutaan siihen kaupunkiin, sen kehitykseen, tutkailtaan sitä kaupunkiympäristöä ja siinä samalla sitten vähän rikotaan jäätä ja tuodaan sitä ryhmää yhteen ja tutustutetaan toisiinsa myös päättäjiä ja myös näitä nuoria, jotka oli siis eri kouluista tässä tapauksessa, niin he kaikki tuntenut toisiaan. Näin. Eli tavoitteena sitten keskustella, niin kuin tämmöistä vähän introkeskustelua käydä. Ja tuolla Salon keskustelussa oli 4 teemaa, minkä läpi sitä käytiin sitä keskustelua. Eli mietittiin viihtyvyyttä, palvelukehitystä, liikkumista ja kaupunkiluonnon monimuotoisuutta, juurikin ilmasto- ja kestävä kehitys näkökulmasta. Ja siellä nousi esimerkiksi tämmöisiä toiveita kuin, että lisää kaupunkiluontoa ja vihreyttä, just sitä monimuotoisuutta niihin istutuksiin ja muuhun. Ja sitten parempaa katuvalaistusta kevyen liikenteen väylille, tosi konkreettinen asia. Myös turvallisuuteen liittyvä toki. Julkisen liikenteen kehittämistä, sähköautojen latauspisteitä, ideoitiin, että missä niitä voisi olla, löydettiin muutamiakin paikkoja. Ja sitten yrityspuolelta, palvelupuolelta erityisesti niitä kestävien valintojen helpottaminen, että se näkyisi myös siellä, että minkälaisia yrityksiä, kivijalkaliikkeitä siellä keskustassa on. No, työpajassa meillä oli tosiaan muutama ulkopuolinen asiantuntija mukana. Meillä oli arkkitehti, kestävän kaupunkikehityksen profiloitunut sellainen, Anni Laurila. Sitten meillä oli ilmastotutkija Ilmatieteen laitokselta sekä kuntien ilmasto- ja kiertotalousten asiantuntija, eli Valonialta Riikka Leskinen, mukana. Ja he kaikki piti oman alustuksensa aiheesta. Tällä pyrittiin siihen, että annetaan vähän niin nuorillekin tavallaan, joilla on vähän eri tavallaan, jotka oli aika eri tasolla siinä, että kuinka paljon heillä oli sitä lähtötietoa aiheeseen, kun oli 9-luokkalaisia ja oli toisaalta abeja ja eri kursseja lukeneet ja näin, ja eri tavalla itse perehtyneet asiaan, niin pyrittiin vähän tasoittamaan sitä näillä asiantuntijatietoiskuilla tavallaan, että mistä nyt puhutaan, ja sen jälkeen jatkettiin sitten pienryhmäkeskusteluissa ideointia eri teemoista. Ja tästäkin löytyy tosiaan tarkempi kuvaus ja materiaalit sitten tämän työpajan suunnittelun tueksi myöskin sieltä materiaalisivuilta. Ja näissä ryhmissä oli kaikissa kevyt fasilitointi, mutta tosi pitkälti mentiin sen pohjalta, että mitä oli tämmöistä ajatuskartan työstöä eri aiheista näiden asiantuntijoiden niin kuin profiilien sopivista aiheista.
Viimeisessä tapaamisessa sitten puhuttiin tosiaan ilmastotyön jatkosta Salossa ja nuorten vaikuttamismahdollisuuksista. Kuultiin myös Salon ilmastotyön nykytilasta viranhaltijalta ja sitten myöskin suunnitelmista. Salossa oli ilmasto-ohjelma juuri silloin tekeillä, että oli aika mielekäs ajankohta senkin kannalta. Ja sitten toisaalta oli myös nuorten vaikuttamis- ja toimintamahdollisuuksista puhumassa Allianssista asiantuntija. Ja sitten pohdittiin kurssin antia ja keinoja edistää kestävyysteemoja ja muotoiltiin tämmöiset aloitteet. Ryhmätyönä oli tosiaan, missä oli päättäjät ja nuoret mukana, niin pienryhmissä sitten pohdittiin, että minkälaisia poliittisia aloitteita voisi pistää tulille. Ja sitten nuoret sai haastaa vielä kotikaupungin ilmastotoimiin tällaisilla kuvapostauksella. Yes. No lyhyesti vielä, että miksi ilmastokirittäjät malli voisi olla hyödyllinen ja mielekäs, niin tämä oli tosi inspiroiva, motivaatiota lisäävä ja tällaista sitoutuneisuutta myöskin kestävän päätöksentekoon lisäävä. Eli katsotaan sitä sitten sieltä nuorten näkökulmasta tai sitten just päättäjien näkökulmasta, niin molemmat kiitteli tosi motivoivaksi ja inspiroivaksi tätä kokemusta. Ja nuorilla on tahtotilaa ja semmoista ennakkoluulottomuutta ja uusia näkemyksiä, jotka on todella tervetulleita sinne myös kuntapäättäjille ja semmoista muutosvalmiutta. Ja toisaalta tämä tuo myös läpinäkyvyyttä päätöksentekoon. Avataan vähän, että miten se siellä kunnassa niin kun asiat etenee, jos halutaan jotain edistää. Inspiroi nuoria mukaan. Ja tosiaan mahdollisuutena oppia sitten niin kun päätöksentekoprosesseista käytännössä ja sitten ehkä ylipäätään tämmöisenä laajempana kehyksenä juurikin, että kestävän kehityksen tavoitteisiin pääseminen edellyttää kuntalaisten aktiivista osallistumista ja sitä toimijuuden tunnetta ja sen lisäämistä. Ja nämä on vähän tällaista yleisemmästä näkökulmasta. Tähän voisi lisätä vielä toki nuorten näkökulmasta vielä useampikin kohtia ja semmoisia niin kuin enemmän opetustavoitteisiin liittyviä ehkä kohtia. Ja niitäkin on listattuna siellä materiaaleissa. Tässä on vielä muutama palaute, mitkä ei varmaankaan näy sinne, koska nämä on aika pienellä valitettavasti, mutta näkyy paremmin siellä materiaalissa sitten ladattaessa, mutta aika tosiaan hyviä kommentteja saatiin. Eli innostavaa, motivoivaa, hyvin järjestettyä ja oli hienoa päästä keskustelemaan sekä päättäjien kanssa, että sitten toisaalta päättäjät kommentoi, että olipa hienoa päästä keskustelemaan nuorten kanssa. Ja myöskin tämä, että tämä lähestymistavat oli vähän erilaisia joka kerta ja näin, niin siitä kiiteltiin myös. Tässä on tuo linkki, mä laitan sen vielä sinne striimin puolelle myöskin, päästä sieltä tutustumaan materiaaleihin. Sieltä löytyy myöskin videokoonti, joka löytyy myös Valonian Instagram-highlighteista, eli Valonia-keskus Instagramissa, mutta sama video on siellä materiaalisivuilla, missä löytyy niin kuin kuvia ja käytännön siitä toteutuksesta siellä Salossa tämmöinen kooste. Ja tosiaan materiaalin lisäksi liitteet sitten kaikkiin näihin eri työpajojen eri tapaamisten järjestämiseen. Yes, kiitos.